SJK-hyökkääjä Juho Mäkelä, ensinnäkin tervetuloa seuraan. Kiitos. Miltä SJK näin vajan viikon kokemuksella näyttää? No, itse asiassa parin päivän kokemuksella, että niin. Lauantaina liittyy niin. Joukkojen mukaan ja eilen oli eka peli ja tänään palauttavat. No siis aivan loistava fiilis siitä, että on täällä ja on paljon kuullut joukkueesta ja seurasta hyvää ja kaikki se mitä on kuullut niin on ollut kyllä just niin kuin pitääkin. Eli täällä on tosi ammattimainen seura ja hyvin organisoitu ja valmennus on hyvin loistava myös. Eli täällä hoidetaan asiat, jos paljon pelaat saa keskittyä asiaan olennaiseen ja saa tuon futiseen. Siis mahtavat fiilikset. Tämä on eilinen peli, voitto siitä heti paikallisottelussa ja loistavat asetelmat loppukauteen sitä kautta. Että kaikki on mahdollista tälle joukkoille. Kyllä. Sä oot aika lailla maailmankansalainen ollut, että sä oot käynyt Skotlannin pääsarjassa, Sydney FC:ssä pelannut, sitten tietysti kotimainen Veikkausliiga HJK. Miten tää vaikuttaa SJK verrattuna esimerkiksi tuonne Skotlantiin ja Sydneyyn? Joo, on tullut kierrettyä tosiaan ja sen lisäksi vielä Saksassa ja Sveitsissä, noiden Australian ja Skotlannin lisäksi. Eli kyllä mä sanon, että nyt ihan pari päivän kokemusta tässä, niin loistavat harjoitteluolosuhteet. Todella niin kuin pelaajat saa keskittyä siihen harjoitteluun ja hoidettu kentän ulkopuolella asiat loistavasti. Ja ihan verrannollinen siihen, mitä on kokenut tuolla ulkomailla. Ja semmoiseen seuraan mä halusinkin täällä Suomessa tulla, jossa hoidetaan asiat viimeisen päälle ja ammattimaisesti. Ja ei mitään, mä uskon, että meillä tässä on pidempi projekti edessä ja täällä on mahdollisuus rakentaa hieno iso juttu ja puitteet on kunnossa ja siihen on hyvä rakentaa. Sulla on nyt sopimus tuon kauden loppuun, niin onko sulla vielä sen jälkeen haaveita kenties ulkomailla? No siis kyllä mulla tavoitteet edelleen on ulkomailla. Mä haluan vielä nähdä ainakin yhden kokemuksen, mutta en mä sitä sulle pois, että mä täällä voisi jatkaa. Mä haluan olla pitempään yhdessä paikassa. Mä oon viime aikoina kiertänyt paljon mun viimeiset 5 sopimusta. Nyt itse asiassa kun tein tänne, niin 6 sopimusta on sillä lailla tehty, että ne on kesken kauden. Kesken kauden ollut. Että mä toivoisin sitä, että mä pääsisin joukkueen mukaan heti alusta asti, niin kuin ihan sieltä pre-seasonta asti. Pääsisi sillä niin kuin kunnon valmistautumisen kautta ja olla koko kauden mukana, että missä nimessä mä en sulle pois sitä, että täällä voisi hommat jatkua vielä pitempäänkin. Että mä haluan olla paikassa, jossa on ammattinen organisaatio, jossa mä viihdyn hyvin ja valmentaja haluaa mut sinne, niin se on mulle tärkeää, että jos se täällä toteutuu, niin mikä ettei. Sanoit, että kaipaat vähän tällaista kulttuurivaihdosta. Jostain lehdestä luin, niin onko tämä Pohjanmaa nyt se kulttuurivaihdos, mitä tarkoitit, vai kenties puhuit ulkomaista silloin? No joo, silloin kyllä puhuin, siis että tarkoituksena oli, että olisi löytynyt heti ulkomailta, mutta sitä ei löytynyt, mutta kyllähän tämä on kieltämättä uusi kokemus, että en mä ole Pohjanmaalla, tietysti Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin, mutta Etelä-Pohjanmaalla en ole ennen paljon aikaa viettänyt, että kyllä varmasti tulee tietynlainen taas erilainen kokemus ja ensinnäkin se, että Mariehamnin jälkeen mä haluaisin sellaisen seuran, jossa asiat hoidetaan viimeisen päälle, joka on ammattomainen ja sitten SJK tuli kuva ja mä olin tosi iloinen siitä, motivoitunut tulemaan tänne ja tässä on mulla hieno haaste edessä. Keith Armstrong on täällä meillä nykyään SJK:ssa ja hän aikanaan löysi sut HJK:hon. Hänellä taisi olla aika suuresti näppisä pelissä tässäkin siirrossa. Joo, kyllä näin on. Että tunnen Keke pitkältä ajalta, eli 2003. Keke hommasi silloin Oulusta Helsinkiin ja valmensi mua 3 vuotta. Ja hyvät muistot siitä ajasta ja sitten on oltu yhteydessä sen jälkeenkin. Ja nyt sitten kun Keke on täällä SJK:ssa, niin sitä kautta tietysti kontakti tuli tänne myös ja asiat tapahtui hyvin nopeasti silloin kun tuttu henkilö ja tietää pelaajia ja valmentajat myös sanoo, että tietää mitä saa ja niin. Nyt on sitten
vanha seura ensi sunnuntaina keskuskentällä vastassa. HJK saapuu Seinäjoelle. Minkälaisia mietteitä tämä herättää? Onko siinä jotain ekstra panosta? No kyllä siinä on, että ei sitä käy kiistäminen. Siitä tulee tosi spesiaalia ja tunteikas päivä, eli se on mulle... Mulle ensinnäkin se on ensimmäinen peli kotiyleisö edessä tää Seinäjoella ja sitten se on mulle myös ensimmäinen peli HJK:ta vastaan. Ja siellä on paljon tuttuja ja vanhoja pelikavereita, joiden kanssa on voitettu ja vietetty hienoja vuosia. Ja mä uskon, että siitä tulee hauskaa, että pääsee pelaamaan ja haastamaan vanhoja pelikavereita. Ja tulee hieno tapahtuma. Mä uskon, että stadionit tulee olemaan meille paljon kannattajia ja tärkeä peli myös sarjan kannalta. Niin siinä on isot panokset ja tietysti itselle spesiaalipäivä.